meillä on erittäin hyviä kokemuksia ollut tukea tarvitsevista työntekijöistä, että he on äärettömän motivoituneita työntekijöitä töihin tullessansa ja moni on todella kiitollisia saadessansa mahdollisesti elämän ensimmäisen palkkatyöpaikkaansa ja työllistyminen on toiminut erittäin helposti ja hienosti. No Sallan kohdalla oli vähän erilainen työllistymisprosessi, koska mä osasin ihan itse omatoimisesti jo kysellä työntekijän perään. Meillä on ollut yhteistyöhankkeita aikaisemmilta ajoilta ja sieltä on ollut meillä työntekijä palkattuna ja osasin sitten ottaa tuttuihin työnohjaajiin, työnvalmentajiin yhteyttä. Ja minulla oli työ tehtävänä ja tarvitsin hyvää työntekijää ja sieltä mulle työntekijä löytyi. No Sallalla on tällä hetkellä keittiöapulaisen tehtäviä. Hän on paljon astiahuollon tehtävissä meillä apuna ja tekee keittiön siivouksia ja jonkun verran vähän noita omavalvontatehtäviä. Sallan kohdalla on tarvittu aika vähän tukea. Hän on alusta lähtien ollut tosi omatoiminen ja hyvin oppinut työtehtävänsä, mutta yleisesti ajatellen yleisellä tasolla niin ollaan saatu työhön valmentajilta äärettömän paljon tukea monissakin tilanteissa, että alun työllistymisvaiheissa ollaan saatu apua esimerkiksi vaikka ihan työhaastattelutilanteisiin, työsopimuksen kirjoittamisiin, palkkatuen hakemisprosesseissa ja monenlaisissa paperin kääntämisissä, mitä sitten saattaa työllistymisen alussa olla. Ja sen lisäksi on työhön valmentaja ollut mukana työntekijän perehdytysvaiheessa. He on ihan fyysisesti ollut läsnä opettamassa ja oppimassa itsekin työtehtäviä, mitä meillä työntekijälle sitten olisi. Ja sitten ihan hyvänä esimerkkinä semmoinen poikkeustilanne esimerkiksi korona-ajalta, kun korona nopeassa aikataulussa muutti meidänkin työprosesseja ja toimintaa ihan päivän parin sisällä, niin silloin saatiin työhön valmentajan apua näissä työtilanteen muutoksissa ja mahdollisissa hygieniaohjeistuksissa ja suojainten käytössä. Ja todella helposti on saatu apua. Muu henkilökunta on sopeutunut tosi hienosti. Meillä on aina ollut paljon tukea tarvitsevia työntekijöitä ja työyhteisö on todella moninainen. Ehkä suurin lahja ja lisäarvo on se iloisuus ja sellainen työn asenne, minkä tukea tarvitsevat työntekijät tai niin kuin mun työntekijäni Salla on meidän yhteisöön tuonut. Joka päivä tullaan todella iloisena ja onnellisena töihin ja se näkyy ja se leviää sitten muuhun yhteisöön. Eli mä kannustaisin kyllä ihan kaikkia työnantajia ja yrityksiä pohtimaan aihetta, että olisiko työprosesseissa tai työpäivien kulussa semmosia kiirepiikkejä, mihinkä esimerkiksi voitaisiin sitten saada työvoima-apua. Että vaikka keittiötyössä kokkien työtä helpottaa, ammattikoulutettujen työtä helpottaa sillä tavalla, että saada sitä keittiöapulaisille sopivaa työnkuormaa heidän työtehtävistään pois ja sitten saada vaikka heitä niihin vähän vaativampiin töihin keskittymään. Ja samalla voitaisiin sitten mahdollistaa työpaikkaa ehkä jollekin hyvälle tyypille. Kyllä mä ihan ehdottomasti suosittelisin kaikille työnantajille tätä vaihtoehtoa. Ei tässä ole mahdollisuus muuta kuin voittaa.